Nyt mä näytän teille. Tää on Samsung Galaxy X Cover. Tää on sellainen muka kestävä. Mut hajosi tästä kerran jo näyttökin. Sitten tässä on tällainen ruma taustakuva, mut näitä voi siirrellä siististi. Tänne voi laittaa kaikki tällaisia. Kaikki tällaisia. Sitten täällä on pelejä. Tällaisen voi laittaa. Tää Minecraft, tää on yksi tosi suosittu peli, mut nyt mä en pelaa niitä. Vaan mä näytän teille katsojille tän kestävyydestä. Ootteko te valmiita? Jep. Anta mennä vaan, riko puhelin rauhassa. Kattokaa, nyt mä heitän tän. Heitä älä sinne, heitä tonne jäämäkeen, tuolla on hyvä jäämäki. Okei. Kyllä oma kuvaa hienosti. Noniin, heitä vaan. Ja sit mennään kattoo. Ei sen kummempaa. Varmaan. Tää on kyllä ihan oikeesti jo ihan hyvä jää. Katsotaan toimiiko. Joo, sit mä heitän tän tonne hankeen. Kattokaa. Tää on jännää kun tää heitetään, tällä ei käy mitään. Ei oo. Sinne meni. Tukku valmiin. Tuli hieno viiva. Näyttö meni ehkä vähän lumiseksi, mut Onpas sulla jäänä puhelin. tossa. Mullahan on iPhone, se ei kestä mitään heittely lumea. No ei. Sitten mä voin heittää tän tätä puuta päin. Oota, mä haluun nähdä tän. Noniin, anta mennä vaan, heitä puuta päin vaan. Jee, hienon näköistä. Hei, saaks mä heittää sen kerran? Please, anna mun Toimii. heittää. Sä saat heittää sit kohta. Ja mä haluan heittää se tästä just hyvä paikka heittää. Okei. Katsokaa, tässä on puhelin. Jollei me... Oota. Pistä se pois päin. Nyt. No niin. Ja tässä on tää puhelin, jonka mä saan nyt heittää. Pidä kameraa hetki. Okei. Siinä on sulle kamera. Tässä on Samsung Galaxy, kun tähtää kamera tonne. Tää nyt lentää! Ota kamera. No, olipas se hieno! Minne se meni? Se lensi keskellä autotietä, tai no tavallista. Tästä tulee hieno. Kattokaa hyvät katsojat, täällä menee viiva. Hyvät katsojat, katsokaa. Täällä menee viivoja ja X-Cover On täällä. lumesta. Hyvin menee. Se oli kyllä hyvä. Eikö se ollutkin? Toimii. Ja toimii edelleen. Ja tästäkin voisi heittää semmoisen hienon frisbee-heito. Ja läts. Odota mua! Mut miten ei kyllä ihan... Se hajosi kivilattiaan silloin. Ei vaan hiekka. Ei hiekkaan. Noniin. Tohon mä en viitti heittää. Ai tähän. Niin. Niin, koska sehän on metalli. Hei, pelataanks jääkiekkoa? Jalkapalloa. Okei. Okay. Ei ehkä ihan täällä. Tai ei kerrota. Hei, heitetäänkö pituutta? Tonne, tässä on hyvä aukio. Mä kuvaan tän. Tulkaa tänne. Mitä sulla nyt on mielessä? Tää on hyvä paikka. Kädet jää siihen, kohta pitäis lopettaa. Niin pitääkin, kohta tulee 5 minuuttia täyteen. Niin. Sitten tässä mä nyt istutan tän lumeen. Oota vähän, älä tiputa vielä, mä katon kun pitkä pudotus. No niin, anta mennä vaan. Reilu pari metriä. Ja sinne meni. Meni. Siinä oli X-Coveri. Otetaan vielä se, sit lopetetaan. Ei ehdi, akku loppuu. Oli hauska tutustua, tässä näette ystäväni Vilhon. Ja toi on Elmeri. Me kuvasimme X-Coverin kestotesti. Ja ensi jaksossa kuvaamme sisällä X-Coverin nämä toiminnat ja nämä. Joten hyvää päivää, jatkoa. Vilho, sanokin säkin jotain. Joo, moi.